No olisi kyllä hyvä, että minä rupesin tätä sinun kamoja pakkaamaan, koska ehkä sinä tumpelo itse asiassa varmaan pitkiä kansareita ei sottanut... Minä olen nyt. Osallistu kilpailuun ja voita nasta viikonloppupaketti Rukalle snoukkaamaan kavereiden kanssa. Sieltä tulee purkukipiäksi, keuhkokuume angina. Vastaamalla oman tunnon mukaan oikein kysymykseen, kuka pakkaa sinun laukkusi. Viikonloppupaketin lisäksi lämmintä vaatetta on tarjolla myös muille mamman pojille. Tsekkaa netti tai osallistu Ski Expossa. Mutta ette syö! Ja tällä viikolla kokkisodassa taistelevat Ultra Bra-pojat Arto Talme ja Antti Lehtinen. Millaista ruokaa syntyy 20 minuutissa? Ja puhutaanko muustakin kuin raitiovaunoista? Kuka voittaa sodan? Tulkaa mukaan! Herkullisimmat mikroateriat tekee Saarioinen. Kokeile myös uutuuksia. No olisi kyllä hyvä, että minä rupesin tätä sinun kamoja pakkaamaan, koska ehkä sinä tumpelo itse asiassa varmaan pitkiä kansareita ei sottanut... Minä olen nyt. Osallistu kilpailuun ja voita nasta viikonloppupaketti Rukalle snoukkaamaan kavereiden kanssa. Sieltä tulee purkukipiäksi, keuhkokuume angina. Vastaamalla oman tunnon mukaan oikein kysymykseen, kuka pakkaa sinun laukkusi. Viikonloppupaketin lisäksi lämmintä vaatetta on tarjolla myös muille mamman pojille. Tsekkaa netti tai osallistu Ski Expossa. Mutta ette syö! Mieletön, asiallinen Britney Spearsin megasuosittu uutuus nyt kaupoissa. Spice Ice on uusi maukas jäätelöelämys. Yhdistele ihan vapaasti, juuri oman mielesi mukaan. Tai valitse jokin hauskoista annoksistamme. Jäätelönautinto on nyt vain sinusta kiinni. Spice Ice Immannilta. Juuri sinun makusi mukainen jäätelönautinto. Turussa Hansa Kortteli. Energisin vailulevy, uusi Cool Dance. Cool Dance. Checka heti, Cool Dance. It's double. Bring it back. And it's cool. Sing it back. Uusi Cool Dance. Kompania, huomio! Kaikki valmiina taisteluharjoituksiin. Hietanen, te hoidatte Tykistön, Lehto, Jalkaväen ja Rokka. Te olette vihollisen ilmavoimat. Mutta herra Vääpeli, enhän minä ole lentäjä, eihän minulla ole edes lentolupaa. Ai mitä, Rokka, kieltäydyttekö? Kun minä sanon, että te lennätte, niin silloin te myös lennätte. Käskystä, herra Vääpeli. No hyvä, hei kun toimintaa. Upseerikerholle ja heti, kohteena Red Bull. Ahaa, Red Bull, ymmärrän, herra Vääpeli. No niin asiaan, Rokka, ja mikä on tunnussana? Red Bull antaa siivet. Huomio. Ateria kuin ateria. 25 markkaa. Carols. Maija Vilkkumaa. Mitkä ihana leikki on alkanut. CD nyt kaupoissa. Ja meillä on ylpeydellä. Me olemme pingviinejä. Joten mitä me aiomme tehdä? Väkivaltaa! Mitä jos lähtisimme pois? Katsotaan kuinka on hän pärjää ilman meitä. Joo, juuri niin!
Hyvä idea, mutta kuinka se onnistuu? Meitähän on täällä satoja. Minulla olisi ehdotus. Minkä päällä minä nyt seison, puupäät? Create a sensation, super nail creation. Rohkeeta, mut huomataan. Add polish, glitter, dry, add fortune. Roseart on tyttöjen ihana muotileikki suoraan Amerikasta. Roseart ja sinut huomataan. On huonot 10 vuotta. Mä en tiedä mitään, jos et säkään tiedä. Sitten on harvinaisuuksia. Hyvä yötä ja huomenta. Uusi tuplaa vumia videokooste kultaiset apinat. Nyt kaupoissa. Vaikka mitä? Kansakunnan ikävystymistä vastaan. Kaiken lisäksi lähellä. Vaikka mitä? Kansakunnan ikävystymistä vastaan. Kaiken lisäksi lähellä. No olisi kyllä hyvä, että minä rupesin tässä sinun kamoja pakkaamaan, koska tuota, ehkä sinä tummelo itse olisi varmaan pitkiä kansareita ei ottanut. Minä olen Nynne. Osallistu kilpailuun ja voita nasta viikonloppupaketti Rukalle snoukkaamaan kavereiden kanssa. Vastaamalla oman tunnon mukaan oikein kysymykseen, kuka pakkaa sinun laukkusi? Viikonloppupaketin lisäksi lämmintä vaatetta on tarjolla myös muille mamman pojille. Tsekkaa netti tai osallistu Ski Expo. Mutta ette syö! Malja Vuokkosille, kotimaiselle terveyssiteelle. Opportunity. Lost in the forest. A light shining through. Guiding me out of the darkness to you. Sherwoodin sankari Robin Hood, jälleen MTV3-kanavalla lauantai-aamuisin. Ensimmäinen jakso 6. marraskuuta. You're never gonna play that song again. Hello, Robin. Nice to see you again.